Jos mä haluun ruoan lämpimän, saan sen itse valmistaa. Täytyy itse mennä kanalaan, vaikka sinne matkaa vaan. On kylmä märkä, silti saan mä moukkaan munakkaan. Mutta mielessäin mä sänkyyn jäin alle peiton uinumaan. Niinkö? Niin, mutta ei se mitään, olen tottunut siihen. Entä sinä? No? No? Mä taas kello hankkas soitan vaitoa piika kirohtain. Ja hän mulle ruoan tarjoilee, kaksin hältä vielä sain. Jolla hiero hän sivii vähän, musikantit soittelee. Koulun kirjoja minä mieluummin kaiket päivät pänteisiin. On kaltaises kuin siskukset, kun mietit sen jo huomanneet. On haaveet niin samankaltaiset, siis olemme kuin siskokset. Kun katsot vain sä sydämeen, niin löydät paikkaan yhteiseen. On selvää sen vihdoin myöntäneen, me olemme kuin siskokset. Olet siis laulaja? En. Työskentele Madame Carpin kuritushuoneessa. Ei kun ompelimossa. Rakastan Madame Carpin pukuja. Minä olen ommellut tuonkin. Teit tämän? Se on lempipukuni. Se oli varmasti vaikea tehdä. No ei nyt suinkaan. Ensin kankaan tarkkaan valitsen, sitten kaavan asetan. Hieman estä takaa ompelen, näin mä mekon valmistan. Sitä kokeilen ja peilailen ja tanssin aikälleen. Olis elämän niin ihanaa ilman tuota kosia. Mutta vois sanoa sitä äidille. En voi tuottaa pettymystä. Ymmärrän sinua täysin. On kaltaisen. Ymmärrän. Kuin siskokseen. Sain ystävän. Se kantaa läpi elämään. Ja voimaa saa. Ja voimaa saa. Näin myöskin tuo.